Robs purkaa hyvin. Nyt kuitenkin hieno avaus Forsellille vasemmalle. Hän nostaa yhdellä kosketuksella keskelle. Tulee tuollainen kukkupallo ja Niom hoitaa tämän varmasti. Strandvall jälleen. Peli sama paikka! Ja taustalta Toni Lehtisen. Hyvä laukaus, mutta liiaksi keskelle maalia. Hyvää painetta. IFK saa jatkuvasti. Ingvesille hyvä pallo vasempaan laitaan. Ingves lähtee itse haastamaan pelaajan jälkeen keskelle, mutta tämä jää vaisuksi. Lehtinen ei ollut oikeastaan siellä päinkään vielä. Taapikin toisaalta hyvin pelaa syöttölinjan pois. Mennään. Katsotaan mitä saavat aikaiseksi. Okuduka ja Kangaskolkka. Helmken keskitys! Ja Niom juuri ja juuri ylettyy. Paha mennä sanomaan, yrittikö Helmke jopa tuota, mutta lopputulos on se, että IFK saa tämän ottelun. Ei kyllä se keskitykseltä mielestäni edelleen näyttää. Pallon Okuduka pyytää palloa itse uudestaan. Nyt on Lehtisellä paikka. Lehtinen ohittaa jo Niomin, mutta pääsi kokeilemaan rankkarialueelta vaarallisesti. Nyt jälleen aiheuttamassa sydämen tykytyksen. Pudottaa vielä Kangaskolkalle, joka lähtee kokeilemaan. Hyvä torjunta vielä Niomilta ja lopulta Rapp-pelaaja on ensimmäisenä kakkospallolla. Kulmapotku IFK:lle joka tapauksessa. Pallonakoduka pyytää palloa itse uudestaan. Nyt on Lehtisellä paikka. Lehtinen ohittaa jo. Pääsi kokeilemaan rankkarialueelta vaarallisesti. Nyt jälleen aiheuttamassa sydämen tykytyksen. Saakin pallon, lähteekö leikkaamaan keskelle. Pudottaa vielä Kangaskolkalle, joka lähtee kokeilemaan. Hyvä torjunta vielä Niomilta. Kulmapotku IFK:lle joka tapauksessa. Oikealta puolelta. Abreu yrittää jatkaa, pallo pomppii kohti takakulmaa, mutta pomppii sen verran hitaasti ja laiskasti, että Alex Niom on paikalla. Ja vieläkö Robs lähtisi hakemaan tästä?